Hei, olen Liisa. Tänään meillä on juuri tullut myyntiin upea, kaunis omakotitalo täällä kauniilla Herroho-Alton alueella, lähellä Marpeijaa. Lähdetään yhdessä tutustumaan tähän neljän makuuhuoneen kotiin. Casa Rosadan sisääntulosta aukeaa laaja olohuone. Erillinen kirjasto on erotettu takalla. Talossa on vesikiertäinen patterilämmitys, joka on yhdistetty älykkäisen Weismann-systeemiin. Näin asumiskulut säilyvät maltillisena. Päämakuuhuoneen yhteydessä on terassi, josta on upeat näkymät yli Puerto Panuksen sataman merelle saakka. Keittiöstä on suora yhteys uima-allasalueelle ja grillausalueelle. Uimalassa on lämmitetty ja näin voit uida ympäri vuoden altaassa. Mitäs pidit Casa Rosadasta? Lähdetään yhdessä katsomaan tätä kaunista kotia. Ota mihin yhteyttä.